Kaikki on valmiina. Sieltä lähdetään liikkeelle ja Haapamäki tulee sieltä. Kertoo Saari Nieminen kolmanneksi. Oikein puuttuko Oinonen sieltä sitten kokonaan. Olisiko niin, ettei ole ihan Haapamäki BMW M3 tulee sieltä kärkipaikalla ja Ville Saari Ford Fiestalla kakkosena. Sami Nieminen BMW M3 tulee siellä kolmospaikalla ja Suomelta Saamulla Nälkiä kyllähän Sami on sen kaksi aivan reilusti. Viittää jota yleensä kyllä tiellä, mutta hyviä ne tullaan tuolla paikalla katsomaan, kun Laksola tulee siellä neljäntenä. Haapamäki Saari Nieminen kärki kolmikko tästä vaiheessa, Laksola nelonen. Markus Volkswagenilla on siellä sitten hieman lyhkästelee viimeisen sijalla nyt todella liukas eikä pysty välttämättä ihan pitämään ajolinjaa ihan kohdallaan. Kun Haapamäki tosiaan tulee repisutti aika hyvin eroa, tämä on sama auto tosiaan tuolla Kannonlahden takana. Menestyksekkäästi kyllä rauhoitusti SM-sarjaa. Taisteli kyllä, mutta päästään 13 vuonna. Ja Saari pyörättää siellä. Saari pyörättää Laksola on siellä kakkospaikalla, mutta käy Niemisen siellä. Nieminen jää sinne Saaren taakse sitten. Siinä joutuu kyllä hidastaa. Numero 69 tuolla papereissa on numero 11, että tätä ihan oikeasti sen perusteella vaan, mitä itse tiedän ja tunnen näitä kuljettajia. Ihan mennään niin sillä tuntumalla tätä hommaa eteenpäin. Ja Haapamäki tosiaan lähtövoittoon. Laksola seuraa siellä pitkää sladia tuodaan ja tullaan sinne kakkosena maaliin. Ja Sami Nieminen roiskasee vielä 2 tomarit.